suljen silmät saman tien. Ne osu heti ekaks valokuvan seinällä. Siinä on koko elämä, mun edellinen elämä. Säteilevä, vetävä, entinen mä. En oo puhunut kelleen kolmen päivää. Suun avaaminenkin alkaa jännittää. Kun minussa on sisällä ja mietin, miten helvetissä päädyin tähän. Miten helvetissä päädyin tähän? Miten sain tämän naulan mun päähän? Miten helvetissä, miten helvetissä? Miten helvetissä päädyin tähän? Miten helvetissä päädyin tähän? Miten upposin mä umpijäähän? Melatoni. Kaikkea muutakin tablettia ostoskorin sain. No kai nyt kun multa meni elämä, minun täydellinen elämä, haaveiden hellimä, vuosien sylissä. Onko parasta ennen päivä mennyt jo? Karman lakia. Miten helvetissä päädyin tähän? Miten sain tän naulan mun päähän? Miten helvetissä? Miten helvetissä? Miten helvetissä päädyin tähän? Miten helvetissä päädyin tähän? Miten upposin mä umpijään? Munhan piti olla hyvä. Ei ku paras.